Eli totta tosiaan, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelaillaan vähän Hunger Gamesia pitkästä aikaa. Ja mä oikeastaan teen videoita pitkästä aikaa. Joten, jos tykkäätte, jättäkää peukku. Mä ajattelin, että mä palaisin YouTubeen nyt. Ja ihmiset varmaan kysyivät, että miksi mä olin poissa ja muuta vastaavaa. En oo tosiaan sitten kuollut. Eli tästä on melkein 4 kuukautta, kun mä lähdin. Ja siis... Mä sanoisin, että... Mä voin sanoa, että koulu oli syy. Mut oli mulla vapaa-aikaakin. Eli mulla oli silleen, että mä yritin keskittyä mahdollisimman paljon kouluun. Ja jos mä aloittaisin pelaamaan, niin sit mä en oikeastaan jaksaisi lopettaa sitä. Eli se oli sit tämmönen niinku... Periaatteessa vaan yritin keskittyä kouluun hyvin paljon. Täällä on näköjään häkkeri. Hän sanoi, että I believe I can fly. Ja startataan. Siellä ei ole mitään. Ja mulla on nyt ollut viikko kesälomaa, kuten varmasti kaikki tietää, että kesälomahan on jo alkanut, ainakin minulla. Ja siis miksi mä en oo aloittanut aikaisemmin tekee taas videoita? Syy siihen on se, että mä mietin hyvin paljon, että aloitanko YouTubea, ja että onks mä taas valmis siihen stressiin, mikä sit tulee. Mut sit mä mietin taas, että eihän sit voi tulla stressiä, kun eihän mulla ole kiire mihinkään oikeastaan. Ja YouTubehän ei saisi olla stressaavaa, koska se on vaan harrastus. Ainakin mulle. Ja sitten mä päätin, että mä aloitin YouTuben, mutta mä en aio stressaa siitä yhtään. Ja näin. Päädyin tällaisen lopputulokseen ja teen nyt taas videoita onnellisesti. Tossa mietin, että kuinka moni haluaisi nähdä Q&A-videota. Ja kysellä ihan kaikkea musta. Mä kerron niin avoimesti, kun oikeasti YouTubessa vaan pystyy. Tai itse uskallan. Ja tosiaan siis... Saa kysyä pervompia kysymyksiä, koska mähän on pervoiden multihuipentomeistarata. Eli laittakaa kysymyksiä tämän videon kommentteihin. Mä saatan tehdä vielä niinku Q&A tällaisen... niinku jonkun Strawballin ja tällaista niinku ilmoitusvideon kuvataasta. Tää on mun tiimiläinen. Hai. Ja siis mietin, että kuinka moni oikeesti halus nähdä sellaista. Ilmoitelkaa minkälaisia videoita haluaisitte nähdä. Muistakaa, että mulla on sitten huono kone ja ei kauheasti rahaakaan ostaa mitään pelejä. Eikä mulla elkatoa, mulla olisi PS3 toi Thief. Nytten se on oikeesti tosi hyvä peli, mutta... Harmi, kun mulla ei elkotoo tai mitään muutakaan game capture. Niin en voi oikein kuvailla sitä. Joo. Muuten kuvailisin kyllä. Se on ihan mahtava peli kyllä. Ja näin, mutta siis... Kertokaa tosiaan minkälaisia videoita haluatte nähdä. Ilmoittakaa kavereille, että on back. Ja jos teidän kaverit ei vielä tiennyt musta aikaisemminkaan, niin kertokaa niille. Siis... Koska miksei? Ne saattaa löytää niitten uuden lempi YouTubettajan ihan vaan suoraan siitä, että kattoo mun videoita. Ja vaikkei tykkäiskään, niin antaa tulla. Ei mua kiinnosta hate tai dislike tai mitkään muutkaan. Eli kunhan mun kanavan populaatio, ihmiset, katsojat on aktiivisia edes jollain tavalla. Mua ei sille dislike tai liket kiinnosta. Mutta tosiaan jätkää like tai dislike tälle videolle. Ihan sama mitä mieltä olette, että kertokaa tai ilmaiskaa mielipiteenne likellä tai dislikellä tuolla videon alapuolella. Mulla ei oikeastaan oo mitään erikoista kerrottavaa. Okei. Tai 1v1. Tai 2v1. Joo, duck no. Okei, toinen lähti eri suuntaan. Ne ei oo skypessä sitten. Nice. Mä menen auttaa nyt 3XS. Eikö mikä? Oliko? Yes! Good fight! Ja siis mun PvP ei oo mikään maan paras tällä hetkellä. Muistakaa se. Mä oon ollut siis tosi pitkällä tauolla ja nyt vasta palauttelen. Oon nyt viikon tässä oikeastaan vaan palautellut tähän Minecraftiin ja muuhun.
ja tälleen. Niin mulla alkaa mennä pikkuhiljaa taas ihan niinku siedettävän hyvinkin tämä pelailu. Tiedän, kaikki voi sanoa, että niinku ihan kuka vaan voisi olla mua parempi. Ihan sama. Mutta siis niinku mä sanoin, että mä pelaan tällä hetkellä oikeastaan tosi hyvin. Ja tää on mun oma mielipide. Just sinä, katsoja, voit olla mua parempi tällä hetkellä. Mä voisin sanoa siihen, että no ole. Onnea sulle. Olen tyytyväinen siihen, että olet saavuttanut hyvän pelitason ja osaat pelata hyvin. Joo. Sitä rataa. En mä tiedä, mitä mä enää itsekään selitä. Mä yritän vaan keksiä jotain, mistä puhuu, kun mulla ei oikeastaan oo mitään, mistä puhua. Mä juuri ilmaisinkin. Mä olen aika lailla voitolla tässä pelissä mun tiimiläisen kanssa, joka on yllättäen elossa. Olen hyvin yllättynyt. Katsotaan, jos me saatais tähän loppuun pieni fighting deerus jonkun kanssa nimeltä Goralion. Hei! Tietäköhän tää missä viimeinen tyyppi on? Mä en voi katsoa, jos mä löydän se jostain. Meinaan, olisi ihan kiva saada semmonen loppu 1v1 tähän videolle. Mä ajattelin, että mä jatkaisin Hunger Games-sarjaa ja tälleen, koska tää on ihan kivaa. Tää on mun lempipelimuoto ja sen on varmaan nähnytkin Hunger Games-sarjan pituudesta ja tälleen. Mutta siis joo. Good look. Kyllä. Mä haluan tän viimeisen tapaa. Yes! Sainko? Hei, GG! Good game! Tää oli tosi hyvä peli. Kiitos kun katsoitte. Kiitos tosiaan, joo. Mulla ei oikeastaan oo tälle videolle muuta. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tosiaan tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Mä voisin tehdä gaming setupinkin. Se ei kauheasti muuttunut, mutta voisin tehdä uuden ja editoida sen vähän paremmin. Ja tälleen. Ihan sama mitä te haluatte nähdä, mä teen sen, jos mä vaan pystyn. Mutta ei mulla ollut tällä videolla kauheasti mitään muuta. Seuraava video asti, se on tosta tosiaan. Ciao! Unicorn Zombie Apocalypse.